Okei. Nyt alkaa Seatti-projekti. Kävin tuossa Elekmalla Kempeleessä. Tää on moottorinosti. Mä ois mahtunut autoonkin, mä oon niin pieniä paketteja. Tämmönen auto. Tämmönen Avensis meikäläisen. Perintö Avensis. 240 oli tuo nosturi. Laittoin LED-paneelin tähän ja äänieristeellä vettiin nämä etuovet ja sitten peräkonti. Semmonen Avensis. Tosiaan siellä Kiirunassa oli työhommissa ja se loppui se Kiirunan työmaa tuossa 2 päivää sitten. Justi olin töihin lähössä tuonne Kiirunaan ajelemaan, niin se loppukin se työmaa, että tuo 3. päivä kun on vapaalla tässä, että en tiedä mitenhän nuo työhommat nyt menneet. Kyllähän mä melkein 3 kuukautta kerkesin olla kulkia tuolla Kiirunassa ja ei mitään tieto, että milloin olisi seuraavaa työmaata, niin en tiedä. Toivottavasti ei pian vaihtaa työpaikkaa, mutta ei kyllä tekisi mieli yhtään olla vapaallakaan. Että 3. päivää vapaalla, niin ostin sitten tuon moottorinostimeen ja jos nyt alkaisi tekemään tätä Seattia. Ei tekisi kyllä mieli yhtään olla vapaalla, mutta pitää nyt tämä projekti ainakin aloittaa, kun ei ole muutakaan tässä. Niin aletaan kassaamaan nostinta. Minkälainen liekka saada? Mulla nuo työhommat kyllä tuntuu melko vaikealta. Aina loppuu työt. Ja se loppuu aina se loppuu aivan yllättäen, että kerkesin jo vähän innostua, että kaikista paras palakka mitä on ikinä ollut ja kaikista mukavin työ mitä on tehnyt, niin sehän loppuu niinkö seinä. No työmaa loppu, ei se, kun mä vielä niinkö töissä, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Onko nää vakituisessa työssä, jos ei ole työmaata, niin ei tuu palaakaan. Kaikenlaisia palatteja. Tää laittaa ohjeita. Semmoinen 2 tonnin nosti. Semmonen nosturi siitä tuli. En tiedä mitä kieltä tämä on. Onneksi pystyy kääntäjällä kääntämään. Puola se sanoo. Verenvuotomenettely. Joo. Verenvuotomenettely. Poista ilma nosturin sisältä ennen ensimmäistä käyttöä. Joo. Niin, että siellä on öljyt sisässä. Okei. Pumppaa 6-8 kertaa. Aukaise tämä. 6-8 kertaa. No tuluppa pitäisi irrottaa. Nyt se lähti. Tulihan ilmiö. Mä pitäis saada takaisin. Nyt tämä pitäisi toimia. On aika iso vehje. Ensin vähän siivoilla romuja eestä ja ajaa sitten tuo Seatti tähän talliin ja katsotaan moottoria kattelee, että miten se noin lähtee. Tämmöiset vähän niinku paksut rikaat, niin näitä en löytänyt mihin väliin nämä olisi tullut. Ja olisiko tullut tuonne? En tiedä, en ole varma mistä välistä. Siivotaan vähän romuja täältä ja en tiedä siirtääkö vähän nosturia tuonne, voisi sitä vähän se siirtää tuonne poispäin. Moottorinostin mahtuu sitten tähän näin hyvin. Siirsin tätä nosturia nyt tommonen 0,5 metriä. Elikkä näin mä oon kuvitellut tämä homma. Tuo justiinsa mahtuu tuohon.
ei siellä hirveästi ole pelivaraa niinkö auton keulaa, jos on tuossa sitten, niin pitäisi ajaa tuo punainen TDI tänne. Tämmönen rattorin tuttu. Mistähän sitä aloittais? Tästä on latuuria. Mitäs muuta siinä? Ainakin laturi pitää tuohon siirtää. Eikö se homma on nyt ryhtynyt, mutta eikö se autakko alkaa purkamaan. Renkaat vissiin vähän tiukassa. Vetaarithan sitä pitäisi irrottaa ja ideana tässä moottorivaiheessa on se, että tähän on tehty muutoksia tähän moottoriin, niin varmaan joku sattui hoksasta, niin ei ollut päästöt kondiksessa. Oli liikaa päästöjä tässä autossa, niin tätähän ei saa katastettua, ei millään. niin, tuo moottori pitää lyödä katastukseen. Ja onhan tässä vaikka mitään muutakin varmaan. No jarrut on jumissa, mutta se nyt on ihan selvä homma, mutta sitten yksi on tuo tuulilasi halkiama. Viimeksi ei olisi mennyt läpi, mutta sitten se ehti jo hyväksyä. se vasta jälkeenpäin. Sitten kun se oli hyväksynyt, niin sitten se vasta huomasi tämän lasi. Se riippuu nyt vähän kuka katastaa, että tuo on niin alareunassa tuo halkiama, että sen voi joko hylätä tai sitten hyväksyä, että se riippuu vähän kuka katastaa. Päästöt ei ollut kondiksissa, niin ei tätä voi katastaa tällä koneella. Täällä on isompi nestepää ja tosi isot suuttimet. Ei ole EGR, niin ei tätä päästöstä tätä ei saa. Siksi mä koko moottori ostin. 300 € oli tuo moottori. Ei nyt mikään älytön, että vetaareita pitäisi saada irti. Ja seisonut tuossa pihalla tämä auto, vaikka kuinka kauan. Jarrut on jumissa ja kyllä vähän kyllä vähän hirvittää alkaa tätä irrottamaan, mutta eipä se auto. Ohjaustehostimen öljyt ottiin pois ja tämmöisellä vähän noita kierteitä avaa. Että kun se raietankokin ottaa ja tuosta ottaa sitten nuo iskarin pultit ja vetoakseli lähti liikkumaan. Lähti oikeastaan todella helposti. Raietangon mutterikin lähti. Katsotaan lähteekö se raietanko tuosta. Lähti se. Pistetaanpa tämmöstä kikkaa. No niin. Leeko tiukas. Vetari lähti irti. Ei tarvinnut edes alapalloa käyttää. Täälläkin on vetoakseli irti. Nyt ei muuta kuin nostaa ylös ja vaihelaatikon päästä ottaa irti. Tämmöisellä vetäisi vetarin pultit auki. Vetarit. Laitoin iskarit ja raietangon päät takaisin kiinni, niin pystyy laittamaan sitten nuo renkaat paikalle. Jos tämä pitää työntää ulos täältä. Eihän tämä ihan hetkessä tuu valmiiksi. Pitäisikö ne renkaat laittaa paikalle takaisin. Purkaa vähän tuota ylhäältä sitten jotain. Irti. Mikähän johtuu tämä? Mikähän järki tässä? Kun maadotus lyöty tänne. Tai ei ole mikään tärkeä johtuu. Putsari lähti siitä ja vähän noita sähköjohtoja ottanut pois ja parit ahtoputket lähti. Latuuri varmaan pitää ottaa irti. Tämä mahtuu nousemaan tuo moottori sitten. Nesteitä laskea ja nesteletkuja sitten irti ja nuo vesiletkut irrottaa. 10:08 kello. 12 jälkeen aloittiin nosturia kassaamaan. 3 oli kasassa tuo moottorinostin ja nytpä tämä olisi oikeastaan sitä vaille, että moottorin korvakot irti. Tuo turbo on aika iso, että
Sitä pitäisi saada eteenpäin tätä konetta. En tiedä miten se mahtuu tuon vaihelaatikon kanssa. Jos se ei mahu, niin se pitää irrottaa tuo laatikko. Luulisin, että kyllä se kanssa nyt mahtuu tuo vaihelaatikon kanssa. Ei tässä pitäisi olla enää muuta kuin moottori vaan irti noista korvakoosta. Mun nostimeen ei ole vaan sitä, mikä sen nimi on, onko se tasapainotin. Ja se voi olla, että joutuu sen ostamaan vielä. Koska no tuossa oli korvakko ja sitten tuossa oli toinen. Niin. Sitten kun se tasapainotin, niin saisi kallistettua tuota konetta näin. Sitten koittaisi nostaa. Jos tuo vaihelaatikko menisi sitten tämän ohitse. Eiköhän tämä ole tältä päivältä tässä, että pitäisikö se huomenna ostaa se tasapainotin ja aika nopeaa touhua, kuitenkin kone olisi niinkö korvakota vaille irti. Otetaan huomenna lisää. Uusi päivä ja mä käyn ostaa siihen moottorinostimeen tuon tasapainottimen. Vähän helpompi nostaa sitten sitä moottoria. Ei se maksa kuin 40 € vaan maksaa se. Se on niinku tommonen tuo. Sitä pystyy veivaamaan sitten ja tuo vissiin tuossa liikkuu tuo palikka. Vähän niinku sitä painopistettä pystyy niinku säätämään. Tämmönen on meikäläisen Avensis. Mä laitoin tähän sen Flex Fuelin. Mä oon etanolilla ajellut Tämä pitäisi katastaakin tuossa 2 viikon sisään tämä auto. Että pitää sitten samalla muutos katastaa tämä etanolille. Tässä on tämä Flex Fuelin sovellus. Tuossa näkyy niin etanolipitoisuus niin 76%. Monta tankillista jo ajanut etanolilla. Tai ainakin kesällä tuo ihan hyvä tuo etanoli, että lähtee ihan hyvin käyntiin, mutta sitten talvella niin lähtee paljon huonommin käyntiin auto. Hypätäänpä sinne tallille avataan tuo paketti ja sitten koitetaan sitä moottoria alkaa nostaa. Tulin PV:llä tänne talliin. Ihan hyvin on PV pelittänyt. Paitsi kun kävi ensimmäisen koeajon, niin 20 kilsaa ajoa ja sitten se sammu. Sitten mä että, no niin, mikähän tuli niin. Vai ei onneksi mennytkö tuluppa. Tulupan vaihto, niin sitten se taas alkoi pelittää. Sitten tuosta kaasarin ja tuo putsarin välistä, niin vähän sen varmaan vuotaa. Avataan se paketti. Tuo pitää kääntää toisinpäin tuo. Että tää voi muuten pyörittää. Se pitää varmaan, jos laittaisi tunkin tuonne moottori alle ja sitten vähän löysäilisi noita, sitten alkaisi löysäilemään noita korvakoita tuolta ja kiinnittää tuon sitten tähän. Tuossa oli ja sitten oli tossa oli toinen. Huomenna menen selvistä. Huomenna menen työhaastatteluun 300 kilsan päähän. Taitaa olla semmonen homma, että vaihan työpaikkaa. Taas. Pakko se on vaihtaa. Ei siinä auta. Ei oikein työttömänäkään halua olla, niin meikäläisen työelämä on niin haastavaa, ettei ole kellään. Ei ole kellään näin haastavaa. Se pitää mennä töihin niin monta kertaa, että tulee semmonen paikka, missä niitä on. Sen niitä töitä riittää. Ei auta muuta kuin mennä töihin. Nyt mulla on moottori irti. Moottori kellahti. Kaikki korvakot irrotettu. Tunkki pitää konetta tuolla. Nyt ei muuta kuin aletaan tätä värkkiä. Kuinka ylös mä nostaa sitä? Kyllähän tuo aika korkealle. Luulisin, että
Se varmaan siitä. Nyt alkaakin mielenkiintoinen vaihe. Nyt se on siinä aika jännittävää. Nouseeko se vai? Onko se vielä kiinni? Se nousee. Kone on irri. Otaanpa siirretään tätä painopistettä. Ei sitä olisi tullut ihan mitään ilman tasapainottamista. Siirretään vieläkin sitä. Mä oon 6 tuntia purkanut tätä autoa, niin nyt jo moottori nousee. Tietenkin ei se vielä irti oo. Saattahan se kestää vielä. Turbo ottaa aika pahasti kiinni. Täällä on maakaapeli vielä kiinni. Nyt unohtui maakaapeli. No, ei käynyt mitään vahinkoa. Voi voiko on niin iso turbo. Turbo on niinkö ohitse jo tuolta. Vaihelaatikkokin on ohitse tuolta melkeinpä. Nyt se on irti. Joo siinä. Meneekö ison tilan vielä tuo turbo? Tai vakio turbolla, niin varmaan paljon helpommin olisi noussut. Miten tämä oli näin helppo? Se voisi olla siinä. Tuohan nyt ei haittaa, vaikka tuo on tuossa varmistamassa, että se ei kellahan mihin. Tuossa on USA-vanahasa ei se vissiin muuta tarvittu tehostimeen ja niin on laturisteet, kun se on paikallaan, mutta vaihelaatikko tehostin. Se oli turbokin paikallaan. Löytyy EGR-kin ja turbo. Vähän nestettä. Tuo neste se on vaikea saada talteen, että se aina roiskuu ja räiskyy vaikka mihin. Ei taida olla kovin hyvässä kondiksessa nämä. Sitten vaan siirrellään osia tuosta tuohon. Wind of change. Mullekin tuli wind of change. Uudet tuulet puhaltaa. Aika erikoista touhua. Äsken tuli sähköpostiviesti, niin että koeaika purku. Mitä sanon edes tuo työnantaja muuta kuin, että se työmaa loppu, niin koeaika purku. Eipä se mitään. Täytyy sanoa, että tuo on kyllä kaikista mukavinta työtä ollut, mitä on tehnyt tuo timanttikairaus. Tosi mukavaa niin fyysistä hommaa tehdä. Vähän semmoista raskasta. Se oli siinä. Nyt mä oon työtön. Just nyt jäin työttömäksi. En tiedä mihin mä meen, mutta johonkin mä tässä meen töihin. Kun mulla oikein rahaakaan oo. Mulla on niinku 10 000 euroa palannut tässä parin kuukauden aikana, että mä oon vaan ostellut. En mä oikein tiedä mitä mä oon. En mä kyllä mitään kovin erikoista. Ja tässä töihin pitää mennä aika lailla heti. Ja muutenkaan ei nyt oikein työttömänä jaksa olla, että se on tosi semmoista turhauttavaa mun mielestä kotona istuskella ja sitten töitä kateilla, niin mä menen varmaan mahdollisimman nopeaa tässä johonkin töihin vaan, että kunhan nyt jotain saa edes tehdä ja siitä jonkunlainen palakka maksetaan. Että ei ole ensimmäinen kerta, kun loppuu työt niinkö seinään, että moneskohan kerta lie. 10 kertaa on nyt mennyt töihin ja nyt seuraava on sitten 11 työpaikka. Edellinen työ olisi ollut kyllä, ne nyttenkin hakkee työntekijää kun mä lähtin sieltä. Siinä ei ollut hyvä palkka oikein, että alle 3 tonnia oli se palkka. Se ei kovin hyvä palkka ollut ja sitten se ei ollut yhtään fyysistä hommaa, niin melkeinpä fyysistä hommaa täytyy olla meitsille, että jaksaa niin pitkään tehdä sitä. Taitaa tälle päivään olla tässä. Jatketaan joku toinen päivä lisää tätä Cordobaa.